Se on viiden vuoden pesti, jossa sä ainakin noin ensimmäiseltä lipasulta. Mitä sä luulet, mitkä on sellaisia asioita, mitä ihan niin kuin väistämättä tulee tapahtuu EU:ssa ssa seuraavan viiden vuoden aikana? Meillä on päällä eurokriisi. On, on kaksi asiaa, jotka me on pakko hoitaa kondikseen. Lyhyellä tähtäimellä eurokriisi ja pitkällä tähtäimellä ilmastonmuutos. Nämä, toinen on se, että me toinen vähän synnytettiin, tai molemmat me ollaan ihmisenä synnytetty, mutta tää toinen on tosi lyhyen ajan sisään tehty keinotekosti, ja me on pakko ratkaista se. Meidän on pakko muuttaa meidän rahapolitiikkaa. Tarkoittaa sitä, että meidän pitää vaikuttaa siihen, että kuinka keskuspankki toimii ja kuinka Saksa toimii. Tämä lyhyellä tähtäimellä. Mä en usko, että euro tulee olemaan olemassakaan pitkässä juoksussa, mutta mä en myöskään halua lähteä romuttaa sitä nyt. Toinen asia, mikä tulee tapahtumaan, meillä on kova keskustelu käynnissä siitä, että pitääkö Euroopan unionista tehdä liittovaltio. Mä henkilökohtaisesti en halua viedä Suomelta itsenäisyyttä päättää esimerkiksi meidän budjetista, että kuinka me rahat käytetään terveydenhuoltoon tai koulutukseen. Mutta mä haluaisin samaan aikaan antaa lisää valtaa Euroopan unionille esimerkiksi siinä, että kuinka me voidaan kohdata ilmastonmuutos.